Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Niin, oikein paljon tervetuloa pariin. Ja tää on tämmönen pieni maidein. Yritän tehdä pienen maidein tänään. Ja tänään me lähdetään tosiaan Tampereelle. Ja mä nyt tää mun mummoassa lähdetään kohta kotiin. Ja sitten mennään Tampereelle. Ottakaa mä näytän yhden pehmoilu. Ottakaa hetki. Kattokaa tämmönen jättipehmoilu. Tämmönen jättinaue. Tähän oli jo mun yhdellä videolla. Tässä on tämmöset sävet jalat. Niin myöskin vain elämä alkoi tossa eilen katsottiin. Ja Anssikella valittiin duettoon! Ja se oli paras biisi. Mutta nähän nyt siellä Tampereella. Mä oon menossa ravintolaan syömään. Se tulee meidän tuttuja, kun ne on tullut Amerikasta asti tänne. Niin, mennään vähän tapaan niitä. Ja sitten tosiaan mä saan Ramilta levyn. Joten eiköhän lähetä videon pariin! Lähetään videon pariin! No niin, nyt ollaan tosiaan Tampereella. Minä just suojattiin, että loistava paikka kuvata joo. Mutta nyt ollaan Tampereella, mennään ravintolapuistoon. Tuolla on kirkko. Mä vähän ehkä kuvaan tätä maisemaa tästä. Jotenka nauttikaa tästä maisemasta. Tää nyt on, kestää hetken. Ei mennä ravintolapuistoon, mä vaan kuulemma käytössä. Mutta mä en muista yhtään, että missä se on esimerkiksi. Meillä tulee paljon tuttuja sinne, niin saattaa tulepa 11-10. Kuitenkin tää todennäköinen. Mut tässä on maisemaa täältä Tampereelta. Mä en nyt kuvaa enempää, ettei mun tavannistilla mene. Jotenka, joo. No niin, mä idea jatkuu. Ja nyt me katsotaan vähän, kun yksi Amerikasta, niin täällä on jotain juttuja. Mielenkiintoista katsoa. Tämä näyttää ekaksi olevan tämmösiä pinssejä. Sitten täällä on jotain suklaakarkkia, mä jo katoin. Täällä on tämmöset herrajestas. Kattokaa kuinka coolit sukat. Tää näyttää ehkä vähän murkikselta, tämän päästä. Sitten oli tämmönen joku avopesu sen kirja, kun tämmönen toinen kirja. Mut sitten täällä on jotain tämmösiä. Mä haluan testata esimerkiksi näitä, että mitä nää on. No onkaan jotain ruokaa, koska tossa puhutaan kaloreista. Niin luultavasti mä veikkaan, että on jotain ruokaa. Mitä nää on? Okei, tämmöseltä näyttää. Ja sitten lähdetään testaamaan amerikkalaisia herkkuja. Noin. Mä pitäisin sen auki. Katsotaan totta. Laitetaan mää. Mun veikkaus on, että tää on kirpeitä. No niin. Ne oikein, ne on kirpeitä. Musko alkaa, että salt and sweet. Mä haistetaan täältä toista väriä. Tääkin on kirpeä. Mä maistuu samalta. Se on hyvää. Arvosana 4/5. Sitten on vielä tämmösiä. Mielestäni, niin maistetaan näitä kanssa. Nää on kai karkkia kanssa. Laitetaan, että täällä on. Okei, nää on vähän niinku nauhakarkkia. Musta. Joo, kun mä kyllä näin oikeastaan saa sanoa.
Sitten on punainen. Hyvä, toinen punainen. Punaisia kaksi. On vielä muutama. Punainen oras täällä, joka on punaisen oras. Halveen karkkeja. Mun äiti halusi karkin, mutta lennoisin jos mietitte, että mikäs ihme toi jäsken oli. Mutta joo. Peli, kattokaa 4-3 tilanne. Siis Vops teki johonkin minuuttiin. No, siis 3 maalia. Tässä on mun kaveri, mut sitä ei saa näyttää. Et joo. Ei oo totta, nyt tuli 4-4. Sori, Lintonen. Tää on törkeä maali. Kamalaa. 4-4. Vops, pärjätkää hyvin! Nyt maali! Mä vähän kuvaan tämä. Eikö se olekin kivaa? Ja tossa on kamera. Mä pääsin Seimoreen. Mä kuvaan huomenna, jos mä pääsin Seimoreen. Koska mä ehkä pääsin Seimoreen. Kato! Hokki otti aikoisen. Mä kuulin, että skouppi aikoisen. Jos ollaan rehellisiä. Kattokaa. Ne ei saa valia! Ne ei saa valia! Me häiritään siitä! No niin, kattokaa! Minuutti 39 jäljellä! Eli mä pistän tämän videolle, jos mä tulin Seemoreen. Näettekö, tuolla on kamera. Mä pääsin ehkä Seemoreen telkkariin! Jotenkään iso juttu. Mä laitan videon tähän loppuun. Jos mä kirjoitan tähän loppuun, että en löytänyt. Minuutti 39 aikaa. Kattokaa, maali on tyhjä. Ja tossa on tuomarin pää. Nyt voittakaa! Nyt tässä on siis tunnelmaa nyt sitten. Flopsi! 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 Jos tässä tulee maali, niin taitu videolla. Koska muuten tän niin tarvis pettymys! Oi, mikä tuo veto on. Come on! Mut jos tulee flopsi maali, sitten tulee video. Come on, baby, to tyhjiin! Ai se meni, meniköhän se vopsi vasta vaihtamaan. Kattokaa, tosta lähti vopsi tulee. Mä kuvan sit kun pelo. Tyhjiin! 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 Lintonen, mä sekoilen! Mä sekoilen, Lintonen!
Tyhjin. Kiekko pois, kiekko pois! Mistä se sekkaa enää? Hänni ohi. Kyllä mennä sekkaa. Tyni, tyhjin! Oi, mihin se meni? Oh!